Me elämme viimeisten päivien viimeisiä hetkiä. Tämä tarkoittaa, että pian etemme tulee tilanteita, jotka koettelevat nuhteettomuuttamme ennen näkemättömällä tavalla. Nyt lähdemme seuraamaan sisarten harjoituspuhetta. Sisar Alistuva on valmistanut esityksen aiheesta maailmanloppu. Avustajana hänellä on sisar vähäpuheinen. Hei! Minä olen sisar Alistuva. Hei! Me ei olla koskaan aikaisemmin tavattu. Minä olen Jehovan todistaja ja haluaisin lyhyesti kysyä sinulta mielipidettä eräästä asiasta. Uutisissahan kerrotaan, miten maailmassa on paljon ongelmia. Ja nyt jotkut sanoo, että maailmanloppu olisi lähellä. Mitä mieltä sinä oot? Onko nämä merkkejä maailmanlopusta? No en mä oikein tiedä. Kyllähän ongelmia on aina ollut ja kai niitä tulee aina olenkin. No se on kyllä totta. Kyllähän kaikilla tietysti ongelmia on. Mä haluaisin lukea sulle yhden kohdan raamatusta joka hyvin sopii meidän aikaamme. Se on tuossa toisen Timoteuskirjeen kolmannessa luvussa. Tässä alkujakeissa todetaan ensinnäkin näin, että viimeisinä päivinä tulee olemaan kriittisiä aikoja, joista on vaikea selviytyä. No sitten tässä on pitkä luettelu erilaisista ominaisuuksista, jotka ilmenis ihmisissä näin viimeisinä päivinä, ja tässä jatketaan. Että ihmiset tulevat olemaan itserakkaita, rahaa rakastavia, rehentelijöitä, ylimielisiä, pilkkaajia, vanhemmilleen tottelemat omia, kiittämättömiä, uskottomia, vailla luonnollista kiintymystä, haluttomia tekemään sovintoa, panettelijoita, vailla itsehillintää, raivoisia, petollisia, itsepäisiä ja ylpeitä. Ja sitten vielä todetaan, että he rakastavat nautintoja, eivät Jumalaa. No, mitä sä sanot? Sopiiko sun mielestä nämä ominaisuudet nykyajan ihmisiin? No kyllä, kyllä noi sopii oikein hyvin. Näistähän me lehdistä luetaan. Niin, aivan. Tässä alussa todettiin, että milloin ihmiset ilmaisisi tällaisia erityisesti kielteisiä piirteitä. Niin sanottiin, että viimeisinä päivinä ihmiset ilmaisisi näitä, koska raamatun mukaan voi sanoa, että me eletään viimeisiä päiviä, niin ne ongelmat tulisi siis loppumaan. Miltä tällainen ajatus sun mielestä kuulostaa? Oisan se tietysti kauheen kiva, mutta en mä oikein usko. Nää on liian isoja nämä jutut tässä koko maailmassa. En mä tiedä. Vaikee uskoa. Niin. Mä ymmärrän. Kyllähän tietysti tämmönen. Tää on tosi iso lupaus, Voisinko mä lähettää sulle linkin yhteen semmoiseen videoon. Siinä käsitellään sitä, että miksi me voidaan luottaa siihen. Mitä Raamatussa sanotaan? No laitavaan. Sehän vaikuttaa ihan kiinnostavalta. Hei, ois kyllä kiva kuulla sun mielipide siitä videosta. Voinko mä soittaa sulle joku kerta ja kysyä sitä? Kyllä se käy. No kiva. Kiitoksia tästä mukavasta keskustelusta. Ja mukavaa päivää! Kiitos samoin! Kiitos kovasti, sisar alistuva! Ja kiitoksia myös avustajalle, sisar vähäpuheiselle! Oli erittäin hyvä, luonteva keskustelu! Juuri niin kuin me käytännössäkin näitä keskusteluja käymme. Huomionarvoista oli se, miten käytit kysymyksiä. Tässä meidän aineistossa on hyvä ajatus siitä, miten haluamme aktivoida kuulijoiden ajattelua. Juuri näillä kysymyksillä, mitä sinä tässä teit? Niin tapahtui juuri tämä. Aktivoit kuulijan ei pelkästään mukaan tähän keskusteluun, vaan myös hänen ajatuksensa, että hän sitten pystyy seuraamaan sitä todistelua ja niitä ajatuksia, joita olit esittämässä. Sait myös hyvin jatkon sovittua. Erittäin hyvä esimerkki. Videon alussa hallintoelimen jäsen Jackson väitti meidän elävän viimeisten päivien viimeisiä hetkiä. Samaa kertoi vuonna 2020 hallintoelimen jäsen Let. Viimeisistä päivistä puhuminen ei ole uusi asia. Aivan ensimmäinen vartiotorni kertoi jo saman asian. Vuonna 1879 julkaistussa vartiotornissa sanottiin, että elämme viimeisiä päiviä, Herran päivää ja aikakauden loppua. Tuon lehden ilmestymisestä on kulunut jo yli 140 vuotta, ja yhä edelleen hoitaan samaa. Jehovantodistien elämä keskittyy maailmanlopun odotuksen ympärille. Vasta harmakedonin jälkeen on aika harrastaa kaikkea kivaa ja mielenkiintoista. Nyt viimeisinä päivinä on vain kiireesti saarnattava vartiotornin sanomaa. todistajat unohtavat elää normaalia elämää. Maailmanlopun kultti varastaa elämän. Näin se on tehnyt jo useilta sukupolvilta. Ja kokouksissa opetellaan saarnaamaan maailmanlopun asioista, kuten sisarten harjoituspuheesta kävi ilmi.